No niin, tervetuloa tästä ne Minecraftin pariin ja Hunger Games ei nyt vielä tullut, koska se serveri oli nyt kiinni. Lepalla nyt täällä TFS ja siellä on jo vihollinen. Ja ammuskeluksihan tämä heti meni alussa, kuten nähdään. Ja täällä on pimeä kohta. Kumpikaan ei tunnu osuvan toiseensa. Molemmat vaan ampuu siihen suuntaan. Nyt on taitaa minun puolella olla yksi ja tuota tällä yksinään tällä hetkellä. Nyt on hieman lakia tuolla. Ja omaa sen korisi sitä pois. Ja nyt nyt on 2-2. Nyt on reilumpi peli. Nyt on reilumpi peli ja siellä on vihollinen. Ei osunut vielä. Tää vähän säätä ampumiskorkeutta ja ai. Nyt osuu viholliseen tuolla, nyt tässä spävnipaikalla. Tuo omaa korjailee noita vihollisia pois tuolta. Tuo ampuu minua päin. Molemmat ampuu siihen suuntaan nopeasti vaan aina pois nuolen alta ja uutta vaan putkeen. Ja siellähän on... Nyt tuli muuten 2 tappua tuossa. Tässä aluksi mä en ole huomatakaan. Ja siellä se taas ampuu. Ja se vaan käy tällä nurkan takana. Piilon ammun. Onneksi sillä nyt ei ole kovin eriomainen sihti. Ai, tuossa ei kannata olla. Vähän huonompi paikkavalinta. Ja noin, sit tuli tappu. Minä annan tuon oman nyt hoitaa nämä pisteenvaltaukset, kun minä yritän nämä tuosta hengiltä saada. Mutta omakin näköjään tappamaan näitä vaan haluaa. No, minkäs teet? Siellä on vihollinen. Tuo jo tuossa potionia näköjään. Oi, nyt se tulee tänne ja nyt päälle. Oi. Nyt on, no niin, 5 tapon killstreak. Juodaan potioni täällä suojassa. Nyt täytyy olla 3-2, meidän täytyy olla ylivoimaa niihin väliaikaisesti. Omat hyvin hoitelee nuo tuosta alta. Ja siellä on vihollinen. Hyvin omat taistelee myös. Tällä hetkellä hallitaan aika hyvin ja siitä taas tappo. Delegado, luultavasti espanjalainen tuo tyyppi, veikkaisin ainahin, vaikka en varmaksi voi tietää. Ja taas tappo tuli siitä. Nyt se lähti muualle. Tuo ampuu tänne suuntaan vaihteeksi ja osumaa tulee siihen. Ja osumaa. Ja näin se lähti siitä. Ei pitkälle päässyt, nyt se on tulossa takaisin. Näin, osumaa. Ja osumaa pitää ennakkoa ottaa lakin takia ja muutenkin. Ja siinähän se on ja siitähän lähtee, kun se kuolee. Noin, ja siitähän se lähti. Ja ei kun vaan pottu naama ja oi, se osuu meihin. Onneksi otin tuo potioni justissa, niin ei kuoltu. Siellä se tähtäilee. Tää on kohtalaisen pieni kenttä. Ja niin. Tuo vaan tuota samaa taktiikkaa jatkaa ja kaikki ampuu toisiaan täällä jousella. Oliko tuo nimi Mr. Microsoft? En tiedä, en ole varma. Tuo nyt selvästikin on jo hieman turhautunut, kun olen tappunut tuo jo niin monta kertaa peräkkäin. Tuo aivan kokonaisissa sinisissä armoreissa oleva scoutti tuolla tuo Delegado. Nyt se vaan kuolee siellä. Oma hakkaa tuolla miekallansa. Nyt se tappui ton omaan tuosta. Nyt se on tuossa hieman lakia ilmenee ja nyt ainakin lakittaja. Nyt se tulee sieltä, sillä on lammas naama, mutta se kuoli siihen omaa, sai sen tapettua siitä. En oo omatkaan nyt tota pistettä viitin vallata. Tai en tiedä.
Kaihan ne sitten ehkä yrittää valata. Tuo nyt kuitenkin, tämä on sinänsä sinisten puolella on hyvä olla, koska tässä on hyvä häiritä heti, kun päivänä tuonne, niin pääsee ampumaan sitä pisteellä oli, ja sinänsä vaikea valata pisteet. Muutenkin, oi noin, ja nyt on 10, tämä on killstreakki. Nyt tulisi telekadoakin hieman jo lievästi ärsyttävä tämä tilanne. Seistän tässä. Tähän pisteellä on erittäin helppo tärtää tuolta heti, kun spävnä, niin ampuu vaan tänne, niin helposti saa porukat pisteltä pois. Taas siellä on taistelut mennellään. Tuo on nyt yksinään tällä hetkellä. Tiimikaveri turhautuu jo tarpeeksi. Jaapa jaap. Ai nyt se osui meihin. Juodan potioni. Pitää varoa, ettei putoa noihin lumikuoppiin, jotka tuossa takana, kun niihin voi jäädä jumia. Se on kyllä erittäin ärsyttävää sitten. Jumi. No niin, ja nyt se delegaatio taas kuoli. Oi, nyt se osui just tämän takia tästä pisteellä kannata seistä. Ei ihan parhaita pisteenvaltaiskenttiä ole tämä. Nyt se on taas ampumassa tänne, kuten näette. Äsken se kuoli, nyt se pääsee takaisin jo. Tämä kaisi jo ampumaan. Nyt niille tuli sniperi puolelle. Nyt se voi ampua minut helposti. Tappaa yhdellä nuolella luultavasti. Riippuu tietysti mihin osuu. Tuo sniperi, jolla on tuo kypärä tuolla. Oi, nyt se ampuu meitä kohti. Että tuo oma vetää huomion puoleensa. Hän osui siihen tuo oma. Ammutaan myöskin tuota sniperia. Se on ihan hyvä ratkaisu. Nyt siinä on vihollinen. Siellä on se sniperi. Mennäpäs tähän. Vaihdetaan asemaa. Oi, osuma tuli nyt. Ja nyt se lähti siitä se sniperi pois hengiltä ja nyt tulee Delegadon raivo päässä. Delegadon vaihtui nää kitin, kun raivostui, kun ei enää aina Delegado taas kuoli. Delegadon raivo päässä varmaan kitin vaihto. Ei enää scoutilla jaksanut. Siellä se sniperi on. Nyt tulee Delegado siitä osuun. Nyt pitää... Oma on siinä ja näin 15 tapa on killstreakki. Oi oi oi. Nyt menee hyvin. Ei kun tuolle Delegado on se sniperityyppi. Delegado vaan haluaa minut tappaa koko ajan, ennen sä muista omista välitäkään. Muista omista välitäkään. Osumaan sinne. No nyt se sai menet hengiltä. Nyt se mahtaa olla tyytyväinen vihdoinkin. Tapettiinkin se jotain 10 kertaa putkeen aina ellei jopa. Ja nyt se on taas siinä. Ja nyt saatiin se Delegado sitä pois. Ei kun vaan ampumaan. Erittäin suojaton paikka tämä pisteenvaltauspaikka. Ja Delegado vaan... Delegado ei mistään musta välitäkään kuin minusta, minun tappamisesta, niin tässä ja... Oi, sitten lähti taas Delegado pois. Ja nyt sen verran... Raivoissaan... Ainakin veikkaisin, niin... Siellä Delegado taas säätää jotain. Oi oi. Ja siinä on se sniperi. Ja se lähti siitä. Ei kun Delegado. No kun Delegado kuoli nyt jossain vaiheessa. Nyt joudan tämä putioni kuitenkin. Nyt se taas. Nyt se saa menet hengiltä. Ja aina vaan tulee sun noista omista välitäkään juuri. Nyt se on taas siinä. Nyt tuo oma hoitlisen. Oma sniperi. Tuossa on muuten Spy, siinä on nuoli ja ne paljasti sen ja siitähän se lähti. Siitä lähti Spyn henki pois. Siitä lähti Spyn henki pois ja... Kohta varmaan... Ja siellä on muuten nuolit ja kohta tämä peli alkaa loppua.
vielä otetaan tämä sitä hengiltä, mutta joo, kiitos kun katsoitte ja se on moro!